Vanhan hyvän ajan kunnon tietokilpailu YleX-älyX alkaa nyt. Meillä on kaksi kovaa kilpailijaa langoilla. Jari soittaa Kemijärveltä. Ei vaan Salosta, mutta Kemijärvi on kotikaupunki. Niin, niin kyllä mä sen tiesin. Niin, niin. Mutta kotikaupunki Kemijärvi, joka oli siis tänään karsiman kysymyksen oikea vastaus Suomen pohjoisin kaupunki. Juu. Sinut tunnetaan myös nimellä Goldminer Kotka, jos lähetyksiä on joskus joku ihminen kuunnellut ja kommenttejasi tai niistä onkeensa ottanut. Mutta ei siitä sen enempää. Olli soittaa Rovaniemeltä. Moro. Moro. Mitä Rallo on? No mitäpä tässä työmatkalla. Onko Grande menossa illalla? En ole menossa, en. Entä Tupsububi? No tuskin. Pohjahovi? En. Gaissan? En ole menossa sinnekään. Night Raini? No tuskin. Siinä ne taisi olla. Tivoli? En mene. Vielä säätyy yksi. Kyllä näitä löytyy, kuule. Niitä on paljon. Siis Rovaniemi ja Jyväskylä ovat kai Suomen kaupungit, joissa suhteessa asukaslukuun nähden on eniten ravitsemusliikkeitä. Näin olen joskus kuullut. Joo, niin, niin. Niin se taitaa olla. Entäs Goldminer Kotka, mihinkä on menossa iltaa viettämään tänään Saloon? Varmaan kotiin. Kotiin? Mm. Okei. Okay. Kovin menomesta. On, Salossa. Daamia virtaa siellä koko ajan. Jep. Ovista ja ikkunasta sisään. Sen verran komeasta kaverista on kyse, että ikään kuin tällainen alfa-uros, johon e-pillereitä käyttävät naiset ovat täysin sekaisin. Vähintään. Eli vähintään näin. Karsiva kysymys kuului siis tänään, mikä on Suomen pohjoisen kaupunki ja oikea vastaus Kemijärvi. Säännöt varmaan selvät molemmille. Kyllä, kyllä. Potissa juoman pullua. Ja annetaan palaa, kundit. Ensimmäinen kysymys kuuluu. Kundit, hei. Mut se ei, mä en tahdo mennä. Anteeksi, mä tuli tää biisi mieleen. Minkä maan ulkoministeri on Bernard Kouchner? Bernard Kouchner. Kirjoitetaan Kouchner. Jari. Jari. Olisiko se Georgia? Ei ole. Ei ole, mutta siellä suunnilla äijä kyllä liikahdellut. Kumpi keittää kahvia muut? Mulla tuossa porisee. Joo. Kuulostaa kyllä hyvältä. Sahvitaanko? Okei. Okay. Olli Veikka. Olli. Ranska. Kyllä. Ranska. Olli Kuhta meni johtoon. Tilanne on 1-0. 1-0. Kakkonen. Tämä on kysytty ehkä 70 kertaa viimeisen vuoden aikana. Mutta hän on jatkuvasti ajankohtainen henkilö. Niin. Kuka on Zimbabwen presidentti? Robsu Mugis. Tämä on vihje. Robsu Mugis. Kannattaakohan Robert Mugabe muuten Robsia? Hän sanoit sitten tämän vastauksen. Jari. Jari. Olli. Jari. Robert Mugabe. Robert Mugabe. Täysi oikea vastaus. Kyllä. Joo, hyvä vihje tuli. Oli kieltämättä kyllä. Ei tämäkään täysin tavatonta, että tämän sortin vihjeitä annetaan kilpailussa. Okei. No tuosta on aika helppo jo. No. Tilanne on kutsuttava 1-1. Mennään sporttiin. Mikä yhdistää voimistelija Larissa Latytiinaa, uimari Mark Spitzia? Olli. Kaikilla on 9 olympiakultaa. Kyllä. Aika hyvä vastaus, ei päästä edes loppuun. Ja Michael Phelps pääsi kerhoon ja vielä ohitti kaikki nämä aiemmat. Eli kultaisia kiluttimia keräili vähän lisääkin kaulaan. Kaikki siis voittaneet kyllä ainakin 9 olympiakultaa ja mukana myös kerhossa Carl Lewis ja Paavo Nurmi tietysti. Näin on. 2-1 Ollille. Kilpailu, mennään urheilu kakkoskysymykseen. Minkä lajin taitajia ovat Nina Koivumäki ja Johanna Ylinen? Jari. Puuttini. No niin, Jari. Olisiko joku melonta tai ei. Melonta ei ole. Olli. Jaa, aika paha. Mikähän se olisi ollut? Puuttinin suosikkilaji oli äskeinen vihje. Olli. Judohan se on. Judohan se on. Kova juroka tämä Vladimir. Ja itse asiassa, jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin uutistoimittaja Jan Fredriksson on omien sanojensa mukaan kohtuullisen kova judoka. Kyllä, eli kun kuulette hänen vakuuttavan äänensä, niin voitte tykönänne miettiä, niin, että sinä puhuu muuten kohtuullisen kova judoka. Hän on itse sanonut näin. On kuulemma reenannut ja kilpailukki. Turha aukoon naamaa sille miehelle.
Mennään 5-3-1 Ollille kilpailu. Miten Jari menee? Menee ihan huonosti. No eihän tämä nyt vielä huonosti ole. No ei vielä. Kyllä se tästä vielä huonommaksi muuttuu. Kysymys kuuluu. Minkä yhtiön jäseniä ovat David Bryan, Tico Torres ja Richie Sambora? Tämä viimeinen jätkä ehkä saattaisi paljastaa bändin nimen. Pistääkö viimeinen jätkä vielä? Jon Bon Jovi. Olli Kärri. Olli. Bon Jovi. Bon Jovi, kyllä. 4-1. Minkä takia tätä David Bryania harvoin näkee? Letti. Niin no letti on kyllä röyhkeä, mutta itse äijä ei välttämättä tunnisteta ihan piru usein. Kävelee vaikkapa Hollywoodissa, niin välttämättä äijän päälle ei nyt ihan estottomasti hypitä. Mutta siis hänellähän on täysin sama tukka kuin koko bändillä oli silloin 80-luvulla, eli tämmönen kunnon kiharainen pitkä letti. Mutta se on semmoista peräantamatonta toimintaa. No, kuinkahan usein bändipalaverissa muut vihjailee. Niin mä ajattelin lähteä parturiin ja Tikokin on käynyt pulisongit tasoittamassa. Richie, sulla on uusi letti. No, mitäs David, mitäs sulle? Ei mitään, mä urkuun soittanut kämpi. Ei mä tiedä. No mutta mitä sitä oikeesti lettiä vaihtamaan, jos on tyytyväinen? No niin. No, todella tyhmää toimi. Jos se hieno näköinen on, niin miksi se leikkaa? No nimenomaan, sitä se on kyllä. Kyllä täytyy sanoa, että pettymys oli suuri, kun Richard Dean Anderson meni leikkaamaan takaletin pois. Niin, Stargate. Stargate on ihan vaan varjo entisestään. Tai siis tämä Richard Dean Anderson. Eikö se muutenkin ole hirveä laski se Dean Anderson? No ei se nyt kauhean laski, mutta pikkusen pönäkämpi. Vähän. Perus äijiintynyt. Hei, ei mennä muistojen arraa, että tämän pitemmäksi. 4-1 on Ollille tilanne. Ja hyvin menee Jarin puolesta tämä kilpailu. Ja kysymys kuuluu, viihdekategoria 2. Kuka mieshenkilö yhdistää romanttisessa mielessä Gwyneth Paltrowta, Jennifer Anistonia ja Angelina Jolia? Kuka mieshenkilö yhdistää romanttisessa mielessä, eli kaikkien kanssa on? Hän on kummeli sketseissä myös Batman, tämä mies. Olli. Brad Pitt on Batman. Oikein vastaus. Kyllä on Tule, älä nyt vielä heitä kirvestä kaivaa. Goldis. Älä heitä kirvestä kirkkoherra autoon vielä. Ja mattuja samalla. Vielä on turha tieto jäljellä ja siellä on... Tämä oli ajankohtainen läppä. Meni täysin ohi kaikilta. Kyllä. Ei naurata. Ei se mitään. Ei tommosilla asioilla kyllä huumoria pitäisi veistää. 5-1 on tilanne ja turha tieto. Ykkönen. 2 pisteen. Minkä Pate Mustajärvi syö yksin? Jari. No mustapukkara. Ei. Olli. Sehän syö yksin. Joulukinku. Hyvä veikas. Varoitin jo sekin, mutta... Aamupalan on oikea vastaus. Näin mies kertoo tuoreessa hymyssä. No kyllä, kovimmat jätketään vetää joulukinku yksin. Ai. Hiukan vatsan puruja aiheuttaa. Mitenhän Junekselle kävis, jos vetäis tommosen joulukinku yksin? No varmaan henki tuskin lähtee monen kertaan. No luulen, että siivustakin lähtee jo henki. Kyllä. Vesilasikin on jo liikaa. No niin, mennään viimeisen kysymyksen. 4 pistettä juuri tulee tiedon mukaan. Kyllä. Otila näyttää, niin. Tai näyttäisi, mutta ei näytä nyt. Turha tieto, viimeinen kysymys. Mille tuore tangoprinssi Antti Ahopelto on allerginen? Nyt on Jarilla paikka. Oi vittu, kun on helppoa. Mitä? Hei, nyt rajoita kielenkäyttöä, että tulee penaltti. No eipä, mitäpä se on penaltilla enää, kun peli on hävitty. No pistä Jari jotain. No. Porkkanalla. Hei. Entäs Olli? Kuhta. Olli Kuhta, Olli soittaa kujalta, niin sanoo, että se on allerginen kissoille. Niillekin. Niillekin, koska hän on allerginen kaikelle. Näin sanoo tuoreen hymyn otsikko, olen allerginen kaikelle.
Kilpailu on päättynyt. Kiitoksia tästä. 5-1. Kiitos hyvästä kilpailusta. Kiitos Jarotsa. Onneksi olkoon Olli. Ja Olli, onneksi olkoon tosiaan. Moro!